Tallinnassa edelleen. Mulla on täällä mukana Martin. Nimittäin löysin tuossa aamupalalla istuessani ja pohdin, että kyllä täällä Virossa varmaan on vielä jotain, mitä ei ole tutkittu ja katseltu. Niin mä löysin hylätyn neuvostoaikaisen ilmapuolustusohjustukikohdan, joka sijaitsee sattumalta 30 kilometrin päässä Tallinnasta. Se oli vähän hankala löytää, mutta me lähdetään nyt tsiigaan, mitä siitä on jäljellä. Ja meillä on täällä nyt ehkä autovalintana, ehkä tällaiselle seikkailu on vähän huono valinta. Lähdetään Martinin M-Sportti Bemarilla. Ei oo muuta vaihtoehto kuin paras. No hei, joku joskus valitti, että miksi me mennään aina paskoilla autoilla tekemään reissuja. Ja miksi niiden pitää aina olla jotain 200 euroa autoa, miksi niiden pitää aina olla jotain hirveitä romukotteroita. Niin nyt hei, mennään vähän semmosella niin kuin premium plus, ehkä premium autolla. Minä nyt kukakin haluaa tämmösen auton luokitella, mutta on laittu noin muutama kymmenen kilsaa Tallinnasta ja nyt ollaan aika maaseutu maisemissa, että 90 rajoitus tämmöisellä tiellä. Pikku balloonikaas. Mikä on balloonikaas? Poistuessasi käänny oikealle. Ei se varmaan kyllä ilmapallokaasua. Vittu, kuka myös ilmapallokaasua? Se vittu on se. Pallogrillikaasu. Niin, se kaasu, mitä käytetään vittu. Normikaasu. Niin, eli kaasupullo. Niin, kaasupullo. Ah, niin se pallo on jo niinku kaasupullo tai silleen niinku. Mitä tarkoittaa ballooni? Mä luin sen kyltin, niin mä kerron sulle. Väität sä, että mä en oo mestari... Paloona, se on. Paloona. Väität sä, että mä en oo mestari lukemaan Viron... Kyllä vähän uskalla näin. Se on, kato, balloonikaas. No, taisi balloon, niin. Balloonikaas. Siinä on balloonikaas. Niin, se on balloonikaas. Tule kohville. Lähdetään tsiigaan, mitä täältä saa, vai saako täältä mitään. Onks täällä nyt olemassa monta kokoa, yksi koko? Okei. Mitä täällä olisi? Täällä olisi viineripirukasta ja sitten olisi lihapirukas. Ne on kyllä ihan hyvän näköisiä, mutta... Viineripirukas. No ei oo mitään idea, mikä se on. Se on nakkivälissä. Aa. Niin onks niinku viineri, niin sit se on niinku silleen, että siellä on niinku nakki. Siellä on nakkivälissä, viiner on. Niin, pirukas on piirakka. Joo. Vittu, siinä on siisti Lada muuten. Lada Niva. Tommosen mä haluaisin. Mä en tiedä miksi eilen jostain syystä mun jalka kipeytyi. Se ei oo niinku silleen, että mä en oo satuttanut sitä mihinkään, mutta se on niinku jostain syystä alkanut vaan jotenkin lihaskramppaa tai jotain. Mulla on kerran aiemmin käynyt tälleen ja mä en osaa sanoa mikä se aiheuttaa, mutta jostain syystä se on ihan hirveä kipeä. Siellä on hieno Lada. Mun unelmien auto. Tuommoinen uusi Lada Nivan olisi niinku supersiisti. No ei, siis ne ei edes hirveen kalliitakaan kun miettii, mutta ne on vähän semmoisia, että pitäisi oikeasti olla joku semmoinen niinku, joku maatila tai joku semmoinen, missä niinku oikeasti tarvitsisi tuommoista nelivetoautoa, niin semmoinen voisi olla ihan oikeasti kannattavakin. Toi vesi on muuten ihan perhanan kirkasta. Siis tästä jopa GoProsta erottaa, niin kuin, että miten kirkasta tuolla. Pysäyttiin tosissaan tähän makeelle spotille ihan vaan sen takia, että katsottiin Mapsissa, että tää on niin kuin aika lähellä sitä, mihin me ollaan menossa, se hylätty ohjustukikohta. Se lukeutuu muun muassa näihin ensimmäisiin Baltian maiden niin kuin näihin ohjustukikohtasysteemiin. Mehän vierailtiin tuossa 200 euroa auto. Autolla Baltiassa, niin vierailtiin esimerkiksi Neuvostoliiton ihka ensimmäisessä ydinohjustukikohdassa, niin muun muassa täällä on vissiin, mihin me ollaan menossa, niin pitäisi olla, että täällä on vissiin oltu varastoitu
ohjuksia. Muun muassa täällä on ollut vissiin jonkunnäköinen laukaisukyky, mutta käy katsoa, minkä näköinen paikka. Tässä edessä olisi nyt tää tie, mikä lähtee menee tuonne tukikohtaan. Ja me nyt pelataan kaikki Martinin Bemarin puolesta, että Bemari. Bemari on luotu tämmöiseen tutkimusmatkailuun. Tää jätetään auto tähän. Tässä on heti ensimmäisen näkyy, niin tässä näkyy näitä tuhoutuneet rakennuksia, mitkä on ollut tää alue. Oho, onks täällä jotain liimaa impattu? Eikä. Vähän lasia on rikottu tänne. Viinapulloja. Roskia on heitetty ja paikalliset on näköjään tehnyt tästä joku oman roskapaikan, eli jengi on näköjään. Ja sitten paikallinen nuoriso ilmeisesti on ryypännyt tää. Google Mapsin satelliittiversiosta ei kauheasti löydy tietoa esimerkiksi niinku mikä toi rakennus on ollut. Niin mulla on täällä CIA:n 60-luvulla ottama tiedustelukartta, minkä ne on itse piirtänyt 60-luvulla. Ja me navigoidaan tämän kartan perusteella, koska kauheasti noista niin kuin entisistä teistä ei ole niin kuin mitään jäljellä. Ja CIA sanoo, että no tässä on ollut siihen aikaan niin kuin ilmeisesti valuja. Nämä talot on ollut silloin vissiin niin kuin rakenteella nämä mökit. Ja tuolla, niin kuin, tuolla sivun suunnalla on kanssa ollut rakenteella jotain mökkejä. Mutta tuossa ensimmäinen semmoinen niin kuin launch-saitti pitäisi olla tuossa suoraan edessäpäin. Joten me lähdetään tänne 60-luvulla CIA:n piirtämän kartan perusteella tutkimaan, että mitä tuolta nyt sitten löytyy. Täällä on ollut varastossa vissiin muutamia kymmeniä ydinaseita varastoissa. Lueskelin tuossa uutisartikkeleita just tästä paikasta, että tänne on vissiin Neuvostoliitolta jäänyt kaikennäköistä paskaa jäljelle, kaikkea kemikaaleja ja sitten mitä niinku ydinaseiden varastoimiseen liittyviä kaikkea jätteitä ja tämmöistä on syntynyt, niin Viron valtio on joutunut vissiin omatoimisesti putsaamaan tätä aluetta vuosikymmeniä ajan ja kuulemma ei ole kuulemma penniäkään tullut Venäjältä päin korvauksina. Kuulemma lähteet sanoo, että molemmat osapuolet on sopineet keskenään, että mitään korvattavaa ei ole. Ja ilmeisesti täällä oli justiinsa niistä niinku ydinaseiden varastoimisesta niinku kehkeytynyt kaikkea niinku radioaktiivista jätettä ja muuta, mitä niiden oli pitänyt putsata täältä. En olisi itse tajunnut mapsia katsoessani, mutta CIA:n lähteet ja kuvat näyttäisi sen, että täällä on ollut kiitoratakin. Ja että tuolta kiitoradalta on niinku ilmeisesti silloin täällä tarkoittaa, jos täällä on kiitorata ollut, niin täällä on ollut todennäköisesti hävittäjiäkin kanssa täällä tukikohdassa. Niin voisitte kuvitella, että täällä nyt joku varastointitila niille hävittäjillekin olisi ollut. Toki en tiedä, onko sitten kaikki semmoista hangaarit tämmöistä purettu pois, mutta Mietin Martti, millaisesta nuoruudesta sä oot jäänyt paitsi, jos säkin olisit kasvanut Virossa nuoruutesi, niin säkin olisit voinut sun Kobnik-kavereiden kanssa grillaa täällä vähän makkaraa ja juoda kvassia ja viritellä ruohonleikkureita niin kuin ne yhdet äijät teki. Kuinka kieltään Suomessa tekemässä tämmöisiä asioita? Meillä ei ole Suomessa tämmöisiä hylättyjä neukku ydinohjus varastotukikohtia. Mä tiedän, mutta viikon luontoääni. Me lepäs potattiin tuossa mapsista joku semmonen omituisen näköinen kananmunakennojen näköinen höskä. Se on niinku vähän tuolla edessäpäin, mihin me ollaan nyt menossa. Ja mä rupesin miettiä, että olisiko se paikka, missä ne on varastoinut niitä pommeja. Koska jos ne on, mä rupesin miettiä, että jos ne on tosissaan vuotanut säteilyä tai jotenkin huonosti varastoituja maanantai-mallin pommeja, niin kyllähän ne nyt jotenkin sitä maata on pitänyt siirtää ja niin kuin vaikka peittää uudella maalla. Et kyllä silleen kävisi järkeä, että ne niin kuin olisi jotain niille tehnyt, mutta niin, katsotaan, kohta selviää. Mä veikkaan, että tässä keskellä on ollut sitten niin kuin ne oho, täältä kaikennäköisen. Veikkaan, että tässä keskellä on ollut niin kuin sitä laukaisua varten. Et tässä on ollut niin kuin kaikki kalusto, sitä ohjus hommaa varten. Vaikuttaisi äkkiseltään siltä.
No niin, täällä on paikallinen menometsästä. Joo, ei täällä ole vastikään ollut soraa. Tässä on muuten ollut varastossa jotain. Tää on ollut semmonen, missä on selkeästi varastoitu jotain. Katsotaan, mennäänkö sisään? Mennään ihmeessä. Pitäisikö meidän katsoa, mitä meidän CSI Miami-mappi näyttää? Oho. Yksi, mikä muuten hei kävisi järkeen, noi on saattanut olla muuten jotain, tiedätkö, niin kuin, noissa on säilytetty, tiedätkö, jotain vaikka polttoainetta. No muuten voi olla, ne on muuten ollut polttoaineen säilytystä varten noi. Et tossa kato, nyt mä hiffasin, kun mä rupesin miettimään, että toi on niinku se, että ajattelet, että tossa niinku yksi tankkeri, niinku semmosia niinku säiliötankkereita. Ja ne on ollut kato just tommosten päällä. Okay. Se kävisi äkkiseltään järkeä. Kato, kun mä luin jotain sitä, että niin täällä on ollut ongelmaa vissiin siitä, että niinku tota lentokoneen polttoainetta tai jotain tommosta niinku olisi valunut maaperään aika paljon. Niin jos tää on kato sitä saastunutta maaperää, mitä on niinku yritetty vaihtaa. Mulla on jäänyt Bosniasta ja Kosovosta semmonen omituinen viba, että jostain syystä kun ollaan tällaisella sotilastukikoalla, niin tekee mieli jostain syystä katella jalkoihin, ettei astu mikään maamiinan päälle, mutta täällä on joku Gobnikki asunut. Vittu mikä törkymooseksen pesä. Täällä on kyllä äijät pudiannut kyllä, pitänyt hyvää majaa. Siinä on joku rakentanut uudestaan tuota takaseinää. Tää näyttää nopeasti katsottuna siltä, että tässä olisi voinut olla hyvinkin joku tiekkö niinku korjaamo. Se oli joku varastointitila tai sitten joku semmonen. Se äijä, joka on pöllinyt täältä kaikki kuparit. Se äijä tietäs kaiken. Se oli ensimmäisen pöllimässä täältä kamaa, niin se tietää. Mä luotin hengitellä. Voi ollakin, mitä vittua. 94 vuonna tää on vasta hylätty. Oh, okay. Niin. Niin kyllä se äijä on varmaan elossa vielä. Se asuu tuolla isoimmassa linnassa tuolla kylässä. Se on kaikki kuparit repinyt täältä ja muut alumiinit ja arvometallit ja piikkilanka-aidat. Nyt se asuu tuossa vieressä kylässä isoimmassa linnassa. Kuparimassi kannatti. Ainoa vaihtoehto. Oho. Siellä on joku vihainen. Vain 3,99. 2 litran pullo kaljaa. Puhu. Nyt tuli ostettua kunnon Gobnik-seikkailulle kunnon eväät ja tuli ostettua tämmösiä salamisnäksistikkui, makkaratikkui. Sitten yksi tämmönen ylöppönen testi ja nuolta. Huomio. Saavut alueelle, jolla on rajoitettu. Testissä Alexander. Tää on vähän härski tää tölkki, kun tää on kirjaimisesti ylös alasi. Tää on tähän mennessä paras koko tän reissuaikana, mitä me ollaan täällä oltu. Mä oon täällä nyt varmaan jotain 4 vai 5 erilaista olutta maistanut. Tää on tähän mennessä paras. Tää räjähtää koko laitos.